Lähetekeskustelu tästä asiasta aloitetaan. Olen hyvin tyytyväinen Uuden testamentin käännökseen. Sitä lukiessa on jäänyt useasti sellainen tunto, kuin olisi pyyhitty pois pölyä sanan päältä. Mutta onko tässä käännösehdotuksessa pyritty liian rationaaliseen ymmärrettävyyteen joidenkin yksityisten käsitteiden osalta? Onko tätä käännöstä tehdessä otettu huomioon, mikä on Raamatun kokonaisinformaatio? Onko tässä uskottu ja ymmärretty, että koko Raamattu todistaa yhtäpitävästi Jeesuksesta ja viittaa häneen? Ellei uskonpuhdistajien käsitys siitä, että Raamattu on yhtenäinen ilmoitus, jolla on yksi yhtenäinen sanoma, ole tosi, kirkon täytyy muuttaa tunnustustaan. Monissa puheenvuoroissa on esitetty arvostelua siitä, että käännösehdotus hämärtää opillisia käsityksiä. Ja näin voi hyvin olla. Mutta myös on otettava vakavasti se mahdollisuus huomioon, jos me nimittäin todella kunnioitamme Raamatun sanaa, niin kuin täällä on vakuutettu, että nämä opilliset käsitykset ovat vääriä. Varsinkin kun meidän Raamatun tutkimuksemme on aivan toista tänään, kuin se on ollut 50 vuotta sitten tai silloinkin, kun Augsburgin tunnustukset ja muut dokumentit on kirjoitettu. Kaikkialla maailmassa uudet Raamatun käännökset tehdään lähtien liikkeelle merkitysrakenteesta. Raamatun lukijalla on toki oikeus saada tietää, ei vain sitä, miten asia on alkukielessä ilmaistu, vaan ennen kaikkea se, mitä pyhän kirjan kirjoittaja on sanoillaan tarkoittanut. Tämän kokonaisvaltaisesti suuntautuvan ja uusimpia tieteellisiä apuvälineitä käyttävän työn tuloksia on jo julkisuudessa esitelty. Uskon, että ainakin osa niistä tuleekin jäämään pysyväksi saavutukseksi suomalaisen Raamatun kohta 450 vuotta pitkässä historiassa. Tässä salissa on käytetty 2032 puheenvuoroa Uuden Raamatun suomennoksen sanamuodosta. Niissä kaikissa on pyritty siihen, että suomalainen Paavalin kirjeiden kääntämisessä on vielä sellaista problematiikkaa, jonka huomioon ottaen me joudumme kysymään, saako kirkkomme tämän käännöksen hyväksyessään julistustyötään, sielunhoitotyötään varten paremman välikappaleen kuin nykyinen Raamattu on. Minun ymmärtääkseni siinä yleisessä henkisessä ilmapiirissä, joka nyt vallitsee, ei ole mahdollista saada parempaa käännöstä. Se on minusta selvää, että yhden Raamatun aika on ohi. Vireillä on ainakin 3 käännöshanketta, eivätkä hankkeiden käynnistäjät ole ilmoittaneet, että he luopuisivat. Kirkolliskokous on tehnyt merkittävän periaateratkaisun erottaessaan vanhan ja Uuden testamentin toisistaan. Niinpä on muun muassa monet vanhan testamentin kohdat, jotka kristikunta laajasti on ymmärtänyt profetioiksi tulevasta Messiaasta, käännetty tavalla, joka peittää niiden liittymisen Uuteen testamenttiin ja Jeesukseen. Ratkaisua on pidettävä teologisena, sillä kielellisin perustein olisi voinut kääntää niin, että yhteys Uuteen testamenttiin olisi säilynyt. Eli toisin sanoen, ovatko pelastushistorialliset näkökohdat Kristuksen jumaluudesta, ylösnousemuksesta, joulun kertomuksista, neitsystä syntymisestä ja niin edespäin totta vaiko tarua? On valitettavaa, että tältä osalta on näinä vuosina, samanaikaisesti kun on käsitelty Raamatun käännöstä,
annettu siitä lausuntoja, noussut myöskin keskusteluun tämä puoli siinä mielessä, että se on murtanut Raamatun auktoriteettia. Mielestäni myöskin Raamatun käännöskomitea kuin valiokunta on ottanut huomioon erittäin merkittävällä tavalla kaikki ne lausunnot ja mielipiteet, mitä tämän asian hyväksi on tehty. Mutta demokraattisessa menettelytavassa enemmistöpäätöksellä myöskin päätökset syntyvät. Eikö meidän pitäisi rukoilla silloin, kun aloitamme lukea Raamattua, että se mikä on epäselvää, Jumala sen meille kirkastaisi ja näin voisimme omalla pienellä paikallamme myöskin löytää sen sanoman, mikä ehkä meidän omasta mielestämme sieltä puuttuu. Äänestämme pelkästään siitä, onko käännös riittävän hyvä kirkkomme viralliseksi Raamatun käännökseksi. Äänestys aloitetaan. Röstningen viittaa. Äänestyksessä on annettu 93 ja-ääntä ja 5 ei-ääntä. Eftersom erforderlig 3/4 majoritet har uppnåtts har kyrkomötet sålunda godkänt förslaget till översättning av Gamla och Nya testamentet till finska. Agrikolan asema on aivan ainutlaatuinen. Olen joskus ajatellut myöskin niin, että jos me nyt vasta ensimmäisen kerran kääntäisimme Raamattua, niin ei siitä syntyisi yhtään mitään kritiikkiä, kun ei ennen ole mitään tehty. Nyt meillä kuitenkin on näin pitkä Raamatun kääntämisen historia. Ja on syntynyt erityinen Raamattu Suomi. Ja juuri tämä on ollut ehkä suurimpia vaikeuksia, kun me tiedämme, tai ainakin uskomme tietävämme, miten ovat Raamatun kirjoittajat sanansa tarkoittaneet. Ja kun olemme koettaneet tämän kääntää hyvälle suomen kielelle, niin koko ajan on toisaalta vaikuttanut meidän työhömme tämä suomentamisen perinne.